On. On kuha. Kuuna pois sitä. Kuhan perkelekö sillä tuossa on? Tämä on pieni. Joo. Tämä on poikainen. Tulepas poikainen tänne. Sitä piästää sinut kasvaa. Lähti poika. Tämä on nyt ollut tänä iltana tämä väri. Vielä on surprise näköjä. What is the surprise today? Little kuha. That's the surprise. Tuleehan kaveri tänne. Sinne se lähti. On. Pikkunen kuha. Voi että on pikkunen kuha. Nyt oli tänne, niin että uamua heti, niin väristä kiinni. Sinnehän se lähti väristä. Koitin punaista sitä huomioväriä keltaista, niin tämä on nyt se, mihin ottaa. Tämä on monesti ollut, ei muuhun, niin tähän. Elikkä MPO Frog. 7 senttiä ja 20 grammaa. Ja pinta viehe. Uitetaan vähän samalla lailla, pystyy uittamaan niin kuin popperiakki. Vavaan kereillä kun nykkii sillä, niin se tekee semmoista siksakkiliikettä. Nyt on frogissa. Finnish fishingin frogissa. Vituun kyrpälä menee sinne. Pa pikkunen haaki. Finnish fishingin frogki otti. Haaven pirulla. Toimii. Kyllä toimii. Finnish fishingille terveisiä. Islamista. Kyllä toimii. Nyt. Ei. Menepäs pois. Nyt. Aika pieni. Aika pieni. Onkohan edes kuhaa? Jos on, niin tosi pieni. Ahveni.